Poika on kyyditsemässä äitiään töihin, kun auto pettää alta. Mikä tähän nyt tuli? Tilanne on todella tukala, koska äidillä on kiire kokoukseen. Joko se alkaa olla kunnossa? Mulla on kiire sinne henkilöstökokoukseen. Tässä on nyt jotain kikaa. Äidillä on kuitenkin ratkaisu ongelmaan. Tää on taas sitä samaa saamattomuutta. Nyt viettän auton sinne huoltohämäläiselle, niin saadaan kerralla kuntoon. Annanko sulle sen osoitteen? Äidin jatkettua matkaa taksilla poika saa auton juuri Ford-merkkihuollon pihaan ja pöllähtää myymälään. Multa hajosi toi auto. Työnjohtaja ottaa välittömästi tilanteen haltuun. Okei, mennään katsomaan. Koska auton määräaikaishuollot näyttävät jääneen tekemättä ja muutakin pikkuvikaa löytyy, mekaanikot ryhtyvät töihin saman tien. Pojalle tarjotaan sijaisautoa huollon ajaksi, mikä tekee hänestä onnellisen. Autoon tehdään kattava huolto. Niin öljyt kuin suodattimetkin vaihdetaan, ilmastointi huolletaan, jarrut tarkastetaan ja kaikki toimenpiteet tehdään tinkimättömällä ammattitaidolla. Saatuaan tekstiviestin huollon valmistumisesta, poika saapuu noutamaan autoaan. Auto odottaa pihalla vastapestynä ja kristallin kirkkaana. Tuossa oli auton avaimet. Siinä oli meidän vuokra-auton avaimet. Huolto on tehty ja auto on korjattu. Siinä oli huollon tarkistuslista. Tuossa on korja maalipinnan tarkistuslista, jonka mukaan ollaan tehty. Ja huoltokirja on leimattu. Autoon on vaihdettu myös uudet sulat ja katsastettu ja se on puhtaana tuossa meillä pihassa. Joten kaikki on taas kunnossa. Huoltopäällikkö luovuttaa valmiin auton pojalle ja poika on tyytyväinen. Mutta kaikkein tyytyväisin on äiti. Vuoden yrittäjä 2015. Huolto Hämäläinen. Ammattitaitoista palvelua ja turvallisia ajokilometrejä sinulle ja autollesi.